teki molemmat 9-8. Ja se vaikuttaa aika pahasti mun keskiarvoa, jos alkaa miettiä, koska ne 9 kärräs mun keskiarvoa. Ja myös mulla tippuu parit aineet 7, 6, 9, 1, 2, 6, 5. No joku minuutti vielä pysähti. Ehkä just. Cup alone if you feel like a room without a roof. Mitä vittu, mä just läppäsin Bloodbat. Mitä vittu? Et läpäs. Läpäsi, vittu. Mitä vittu mun sydän ei vittu ikinä alkanut näin paljon. Oi vittu mä kuolen. Miks mä en kattonut sun striimiä, bro? En mäkään. Toi oli Pikku Fluke 79 kyllä. Vittu mä alkoi stressaa paljon kun mä pääsisin mun enko. Vittu mun sydän alkaa silleen Miks? Vittu mä just läpäsin tää. Joo, mut mä haluun nähdä kun sä pelaat. Oisko Twin Arrow? Ois. No kato testaa. Mun kädet kyllä tärisee vitusta tällä hetkellä. Ei vittu! Mun kädet tärisee vitusta. Okei, no niin. Joo ihan sama. Nyt pitää katsoa attempt kontti. Mun pitää laskea mun attempt kontti. 25 nasta. Tää on vaan siinä normissa, mulla pääsee start posi vittu vielä. Ei siinä kyllä oo paljon. No niin lasketaan. 25 000. 25 800. Vittu mun kädet tärisee kovaa. Vittu 2 vuoden jälkeen jumalauta. Okei 25 895 plus. Tässä ei kyllä ole hirveästi, mut 1500. 1597. Se on 27 492. Väreim.